Okei, olen... Odottakaa hetki. Hieno alku. Hei, olen Rosmita ja esittelen Hope Horstallin, siis Hope Horstallin. Ja omistan tämän mieheni kanssa. Ja meillä on hevosia parikymmentä. En ole juuri nyt muistanut laskea niitä. Ja täällä on myös kilpailut. Siellä on hevosia, joissa kaikki hevoset ei ole siinä. Mutta voidaan aloittaa. Minä näytän kentän. Tässä on ensimmäinen ja sitten siinä on tuolla noin puomeja, laukkapuomeja enemmänkin. Täällä on hyppäämässä Bella. Ja ratsastaja on näköjään tippumassa. Ja niin edespäin. Niin. Ja sitten tässä on tällainen kaksikoinen este. Varjo. Oi, se näyttää, että se hyppäisi. Anteeksi, minä en. Tuohon tuli yksi tyttö kysymään. Niin jo. Kato Jasu. Kato, se on ratsutten, että se hyppäisi. Kato, se on Bella. Ihanan näköinen. Joo, tuli kysymään. Ai, Ihan kun toi olisi oikeasti se. Näyttää, että se olisi se, joka niinku tekee silleen näin. Se ja kato, ratsastaja on tippumassa. Joo, anteeksi, tähän tuli joku selittämään. Joku tyttö, jatketaan matkaa. Oho, anteeksi, Kiljaisen Puripeppuun koira. Joo. Tässä on. Kuka tässä on? Tässä on Henri. Ja se lukee jotain ihmejuttua. Siinä on kirjoitettu rakkausviesti näin. Ja sitten tässä on kenttä. En jaksa ottaa enempää. Hevosten nimet saatte arvailla. Tehdäänkö uusi video? Joo.